No niin, eilen oltiin siellä lammella ja meni ihan hyvin ja nyt sitten samalla sorsalla otetaan. Tässä on vähän reilumpi ylitys jo. Ollaan tämmössä saaressa ja tuossa tuohon niinku isomman saaren puolelle kävi nakkaamassa sorsa ja nyt katsotaan jos Foxi lähtisi tuosta yli menee. Aiemmin oli vähän hankala tämmöisiä isompia ylityksiä. Katsotaan, että ollaanko kehitetty yhtään tässä näin. Saattaa kyllä lähteä kiertelemään rantoja ensin, mutta kato, kokee. Yli. Tuo! Taisi tulla Kaislaa vielä mukana, kun joku tuolla roikkuu. Se oli tuolla, vai onkohan se jotenkin huonosti kiinni, taittaa olla. On sinne jotain kaisujakkiä. Mennäänpä vähän eteenpäin tähän. Olla tuossa vastassa. Tänne, pidä! Pidä! Ei! No otti paremman otteen, ei voi mitään, oli siivestäkin. Istu. Hyvä!